Suomi hankki jatkosodan aikana 6 ruotsalaista Landsverk Anti-2 ilmatorjuntapanssarivaunua. Koko motorisoidun ilmatorjunnan idea oli tuohon aikaan vielä aika uusi konsepti. Landsverkin malliset, telaketjulla kulkevat kevyesti panssaroidut ilmatorjuntavaunut yleistyvät isommin vasta kylmän sodan aikana. Voidaan jopa sanoa, että Suomi oli tuolloin ihan sotilasteknisen kehityksen aallonharjalla. Suomalaisessa lähdemateriaalissa auttoi Markus Hauta ja Ruotsin apuja tarjosi Sigbjörn Hellström. Iso kiitos molemmille. The Chieftain julkaisi tästä ilmatorjuntapanssarivaunu 41 videon elokuussa. Suosittelen katsomaan, etenkin jos tekniset yksityiskohdat kiinnostavat. Toisen maailmansodan aikainen ilmatorjuntatykistö nojasi enemmän tai vähemmän kiinteisiin tuliasemiin. Siirtyminen paikasta toiseen tapahtui hinaamalla, joko kuorma-autolla tai hevosvaljakolla. Liikkeestä ampumaan pystyviä ilmatorjuntatykkejä oli lähinnä sotalaivoilla ja panssarijunien ilmatorjuntavaunuissa. Vedettävä ilmatorjuntatykistö kykeni tarjoamaan ilmasuojaa puolustukseen järjestäytyneille joukoille, mutta liikkuvien osastojen suojaaminen oli hankalaa. Etenkin etenemisvaiheessa kärkijoukot olivat alttiita vihollisen lentotoiminnalle. Perusongelmana oli, että ilmatorjuntatykkien siirtäminen asemasta toiseen oli varsin verkkaista, ja tykkiä ei voinut viedä aivan eteen, sillä ne eivät tarjonneet suojaa edes käsiaseita vastaan. Jopa Suomi törmäsi kesän 1941 hyökkäysvaiheen aikana tähän ongelmaan. Itä-Karjalan kinttupolulla ei tietenkään käyty samanlaista salamasotaa kuin Manner-Euroopassa, mutta kärjessä etenevät jääkäripataljoonat ja panssarivaunukomppaniat kärsivät tappioita punailmavoimien hyökkäyksissä. Kärkijoukkojen suojaksi alistettiin jotakin kevyitä ilmatorjuntayksiköitä, mutta konekiväärit ja 20 millin ilmatorjuntatykit todettiin riittämättömäksi suojaksi. Ruotsissa oltiin 1930-luvulla varsin kaukonäköisiä, kun selvittelivät liikkuvan ilmatorjunnan toimintaedellytyksiä. Eri maat testailivat 20- ja 30-luvulla lähinnä kuorma-auton tai puolitelavaunun lavalle asetettuja IT-tykkejä. Ruotsalaisetkin tekivät erilaisia kokeiluja ja totesivat tela-alustan selkeästi parhaaksi vaihtoehdoksi. Vakaampi ampuma-alusta hieman järeämmälle tykille, parempi maastoliikkuvuus, nopeasti ampumavalmis, 360 asteen ampumasektori, isompi ammuskuorma ja mahdollisesti jopa kevyen panssaroinnin tykin ja miehistön suojaksi. Ruotsilla oli jo tarjolla valmiit osaset toimivaan ilmatorjuntapanssarivaunuun. Pääaseeksi tuli Boforsin 40 millinen ilmatorjuntakanuuna. Se oli aikanaan koko luokkansa paras ilmatorjuntatykki. Ase oli sodan aikana käytössä kaikilla sodan osapuolella. 1930-luvun ase on edelleen, toki merkittävästi modernisoituna, palveluskäytössä ympäri maailmaa. Alustaksi valittiin Landsverk L60 kevyt panssarivaunu. Sen runkua laajennettiin ja teläpyöriä lisättiin. Torni korvattiin suuremmalla avokattoisella tornilla, johon mahtui 40 millin Bofors IT-tykki miehistöineen.
Ampuma-ala oli täydet 360 astetta ja tykillä pystyi ampumaan sekä ilmamaaleja että suorasuuntaustulta. Panssarointi tarjosi kohtuullista suojaa käsiaseita ja sirpalevaikutusta vastaan. Ensimmäinen versio Landsverk L62 Anti valmistui 1937. Ruotsin armeija ei vaunua ostanut, mutta Unkari tilasi prototyypin ja kenttätestien jälkeen osti itselleen valmistuslisenssiin. Vaunu oli Unkarille aika passeli valinta, sillä he valmistivat jo lisenssillä Boforsin 40 mm tykkejä ja Landsverk L60 vaunuja. Unkaralaiset päivittävät omaan ilmatorjuntavaununsa isomman 5-miehisen tornin ja tehokkaamman moottorin. Unkari valmisti yli 130 40M Nimrod nimellä tunnettua vaunua, ja se näki paljon sotaa itärintamalla. 1941-1942 sitä käytettiin paljon liikkuvana suorasyyntäystykistönä ja panssarin tuhoajana, ja vuodesta 1943 eteenpäin lähinnä ilmatorjuntaroolissa. Suomessa oltiin yllättävän kaukonäköisiä motorisoidun ilmatorjunnan suhteen. Landsverkiltä tilattiin 6 ilmatorjuntapanssarivaunua huhtikuussa 1941, eli jo välirauhan aikana. Suomella ei silloin ollut vielä kokemusta motorisoidusta hyökkäyssodasta, ja koko ilmatorjuntapanssarivaunun konsepti oli tuntematon. Mutta silti löytyy uskoa, että juuri tähän kannattaisi sijoittaa vähiä varoja. Landsverkin ilmatorjuntapanssarivaunut olivat ensimmäinen tehdasuuden kaluston ulkomainostos talvisodan jälkeen. Sen verran kaupassa nuukailtiin, että vaunut ostettiin ilman aseistusta ja radiolaitteita. Valtion tykkitehtaalta tilattiin Boforsin 40 mm lisenssitykit. Radiota tai lähitorjuntakonepistolin ampumatelinettä ei Suomessa vaunuihin asennettu. Suomalaisille myyty vaunu oli uudempaa mallia, eli Landsverk L62 Anti 2. Se oli aavistuksen raskaampi kuin alkuperäinen ruotsalaisten Anti 1, mutta hieman kevyempi kuin Unkarin 40M Nimrod. Virallisesti nimeksi tuli ilmatorjuntavaunu 41 ja lyhyemmin 40 ITPSV 41. Mielenkiintoista, että ajajan paikka on vasemmalla, eli tarkoitettu normaaliin oikeapuoleiseen liikenteeseen. Ruotsissa oli tuohon aikaan vasemmanpuolella liikenne, luopuivat siitä vasta joskus 1960-luvulla. Olisi kiinnostavaa tietää, oliko ohjauslaite vasemmalla yleinenkin tapa ruotsalaisissa panssarivaunuissa, vai muuttivatko tuotantolinjaa vientimalleja varten. Suomen ostamat 6 tehdasuutta vaunua saapuvat maahan huhtikuun 1942 aikana. Miehistön kokoaminen ja kouluttaminen ilmatorjuntamiesten ja panssarimiesten keskuudesta oli aloitettu jo aikaisemmin. Vaunussa oli 5 hengen miehistö. Johtaja, ajaja, lataaja ja 2 kappaletta tykin suuntaajia. Tykissä oli moderni tähtäysjärjestelmä. Molemmilla suuntaajilla oli oma erillinen heijastin tähtäin. Vasemmanpuoleinen suuntaaja huolehti veivillä tykin pystysuuntauksesta. Oikeanpuoleinen suuntaaja käänsi veivillä tykkiä ja koko tornia sivusuunnassa. Tykin johtaja operoi mekaanista ammumanhallintalaitetta, johon asetettiin maalin nopeuteen, kokoon ja suuntimaan liittyviä perustietoja, niin tykki osasi ottaa automaattisesti ennakkoa. Viihteelliset tietokonepelit saattavat antaa hieman virheellisen kuvan ilmatorjuntapanssarivaunun liikkuvuudesta. Vaunulla ei ajettu maastossa ympyrää tykin ammuskellessa sarjoja sinne tänne. Liikkuminen tapahtui ihan teitä pitkin, ampumista varten pysähdyttiin melko kiinteästi paikalleen. Toinen, mitä tietokonepeleissä ei usein huomioida, on käytännön tulinopeus. Landsverkin ammuskuorma on 160 laukausta, eli teoriassa vaunu laskettaa koko lastin taivaalle reilussa minuutissa. Käytännössä tulinopeus hidastuu ensimmäisten sarjojen jälkeen merkittävästi.
ensimmäiset 20 laukausta on helposti lataajan käsillä, seuraavat 40 täytyy kurotella tornissa vaikeammista paikoista. Kun tornin laukaukset on ammuttu, niin täytyy ruveta availemaan lattialuukkuja. Ei ihan helpoita hommaa ahtaassa tornissa. Kun Suomen panssaridivisioona muodostettiin kesäkuussa 1942, niin uusi panssari-ilmatorjuntapatteristo liitettiin divisioonan erillisosastona. Ilmatorjuntavaunu osoittautui varsin käyttökelpoiseksi sotakoneeksi. Vaunu tarjosi sopivasti tulivoimaa, liikkuvuutta ja suojaa. 40 mm Bofors oli tarkka ja tehokas tykki, joka tepsi kaikkiin Suomen rintamilla lentinäisiin koneisiin. Patteristoa siirreltiin rintama-alueiden välillä aina kulloisenkin painopistetilanteen mukaan. Landsverkkien suurin vahvuus oli, että ne pystyvät vaihtamaan liikkeestä välittömästi tulitoimintaan. Ainakin kertalleen vaunut osallistuvat ilmatorjuntaan kesken junan lastauksen. Kokemus opetti, että vaunu soveltuu huonosti talvikäyttöön. Se jäi herkästi pohjasta kiinni lumikinoksiin ja bensiinimoottorilla oli käynnistymisvaikeuksia pakkasella. Vaunumiehet kehittivät hiililaatikon, jolla vaunujen moottoreita pidettiin lämpiminä pysähdyksissä ollessa. Toinen ongelma oli, että avonainen torni ei tarjonnut säänsuojaa miehille eikä vaunulle. Jopa tornin kääntökehä on ihan avonainen. Pahimmillaan torni jumittui, kun joku lentopommi lennätti soraa kehälle. Asiakaspalautteen perusteella Neuvostoliiton ilmavoimat pitivät Landsverkkiä ikävänä vastustajana. Punailmavoimat pyrki yleensä ihan suosiolla kiertämään ilmatorjuntapanssarivaunut tai sitten yrittivät väellä ja voimalla vaientaa ne pysyvästi. Kesäkuu 1944 Kannaksen suurtaistelujen aikaan punailmavoimat keskitti ainakin 2 mittavan hyökkäyksen nimenomaan Landsverkkejä vastaan. Vaunuja käytettiin myös muuhun kuin ilmatorjuntaan. Kesällä 1943 2 Landsverkkiä sai erikoistehtävän tuhota suorasuuntausammunnalla vihollisen pesäkkeitä Syvärin suunnalla. Ammunta suoritettiin yhteistyössä BT-42 rynnäkkötykkien kanssa. Vaunuja käytettiin myös erilaisissa väkivaltaisissa evakuointitehtävissä, kun ei kenenkään maalta käytiin hinaamassa lentokoneen raatoja tai muuta kiinnostavaa sotakalustoa talteen. Jatkosodan aikana Landsverkkien tilille kirjattiin 11 pudotusta ja 7 vaurioitettua konetta. Pudotuksia tärkeämpää oli, että patteristo tarjosi kepeästi kaivattua ilmasuojaa omille joukoille. Yhtään Landsverkkiä ei menetetty, mutta miehistötappiolta ei vältytty. 4 miestä kaatui ja 11 haavettui kesän 1944 torjuntataisteluissa. Patteristo lähetettiin myös Lapin sotaan. Siellä ei pudotuksia tullut, Landsverkit lähinnä hätistelivät saksalaisia tiedustelukoneita kauemmaksi. Muutamat miehistötappiot eivät liittyneet tulitoimintaan, vaan saksalaisten jättämiin ansoihin ja miinotteisiin. Sotilailta oli sodan jälkeen kerätty kokemuksia ilmatorjuntavaunujen käytöstä ja esittivätkin varsin mielenkiintoisia havaintoja. 6 vaunua oli aivan liian vähän. Sillä kyettiin juuri suojaamaan 1 panssarivaunupataljonan liikkeet. Landsverkkiä olisi pitänyt käyttää enemmän suorasuuntausammuntaan. Patteriston sijoittaminen pääsääntöisesti esikuntien läheisyyteen panssaripataljoonien ja tykkipatteristojen kustannuksella tuntui väärältä käyttötarkoitukselta. Yksittäisen vaunun ampumasektorin ei tarvitse olla täydet 360 astetta.
Jos vaunut toimivat osastona, niin jokaiselle riittää 180 asteen ampumasektori. Liikkuvuus on panssari-ilmatorjunnan valtti, mutta sitä ei hyödynnetty kunnolla. Jokaisen tulenavauksen jälkeen olisi pitänyt vaihtaa uuteen tuliasemaan. Patterilla olisi pitänyt olla pioneereja ja puskutraktori tekemässä valmiita vaihtoasemia. Vaunuihin olisi tarvittu enemmän vaihtomiehiä pitkittyneissä taisteluissa. Miehet väsyvät, mutta vaunut ei. Kaikki 6 Landsverkia selvisivät sodasta ja palvelivat 1958 saakka koulutuskäytössä. Reservikäyttö loppui 1966. Vaunujen tekniikka vanheni viimeistään, kun ilmailussa siirrettiin suihkukoneaikaan. Landsverkin kaltainen ilmatorjuntavaunu osoittautui toimivaksi konseptiksi. Kylmän sodan aikana kaikki osapuolet kehittelivät hyvin samantyylisiä ilmatorjuntapanssarivaunuja. Tämä vaunu vanheni jo 60 vuotta sitten, mutta ilmatorjuntapanssarivaunujen ulkoasu ei ole kamalasti muuttunut. Jos tuohon Landsverkin katolle fotosoppaisi tutkan, infrapunatähtäimen ja pari pidempää antennia, niin sitä voisi luulla vaikka joksikin 90-luvun ilmatorjuntavaunuksi. Yksi Landsverk Anti 2 on näytöllä Tuusulan ilmatorjuntamuseossa ja toinen Parolan panssarimuseossa. Kannattaa käydä ainakin kurkkaamassa.